kahvivideota nyt tehdään. Mä saan nää vasta illalla YouTubeen. Sitten kun mä teen näitä videokommissa, niin jos niitä taisi uppaile vasta illalla. Tosta. Ja. Sitten. Ramu. Olisiko se touppero muuta? Kansi pois. Noin, ja sitten aina tosta. Taas sitä tai kahvia tai suodatinpussi. Sitten se laitetaan tänne. Sinne menee vähän, mulla yleensä menee joku minuutti, kun mä normaalisti teen, mutta jos mä teen videon kanssa, niin menee vähän enemmän aikaa. Ei oikeesti näin paljon aikaa. Kyllä videon kakkaa pitäis mennä, mutta tää menee ihan sähläilyksi tää koko juttu. Sitähän oli muus työ taas. Eli kaksi tällaista 4 kupilliseen. Kaksi. No hieno. Joo, täällä on tosiaan kahvinikke, joka hypöttelee teille paskaa. Elikkä kahvinikke presents tosiaan. Tää on nyt ensimmäinen kahvinikke presents video. Noin. Ja sitten kahvimestari tulille jo makkamasta. Molemmat siitä täällä noin. Tää pidetään lämpimänä, mutta siitä se lähtee muuten. Lähtee tulille. Tää on 150 vaan tää makkamasta, tää oli halpa. Siitä porskuttaa tosiaan. Raikastaa vettä. Lähtee tuolta tippuun. Siitä ja siitä näkyy oikein hyvää ohjelmaa ja tuolta. Eikös menekin nopeasti? Eipä kauan mene, kun tässä voi itse asiassa jo ruveta odottelemaankin, mutta illan kahvihetken. Vai mitä? Mä join sen 4 kuppia kahvia, niin pistetään uudelleen. Varmaan vähän hereillä pysyn tänään. Ja mikä paras kahvin kanssa sopii tällainen leipä. Ja tosiaan kaikkea muutakin. Ei mitään täällä. Tää oli muuten miinus. Tää on Karjalan piirukkaa. Erittäin hyvää Karjalan piirukkaa. 2 euroa. Minus 30% tarjouksessa. Eli elämä ei ole enää niin kallis. Siinä on muuten
Vai miten tollain vittu banaana. Mä jatkan täältä. Tehdään video vielä kahvihetkestä. Oi, mitä Remu? Vai mitä Remu? Kahvia pitää keittää. Kahvia. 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 Niin kuin mun otsikossa lukee kahvia. Kahvi on hyvä. Kahvi on terveellistä todellakin. No epäterveellistä on, mutta joo, ja me